mahdollisesti. Yläteema pehussääntö velipuolikossa sketsejä ja musiikkitalo kuunnata meidän teematukkoon sitten myöhemmin. Täällähän se on. Tässä on lyhyt seuraavaksi tunnelma. No niin, saa sinä syödä sen, meillä on tuon lääksi. Mennään sä pääsee sitten, koska haluan tehdä. Syy! No niin. No, otakin. Tohne tai sen paita oli tällä. Moi moi. Niin tuo sitten kun on.